Moi, minä olen Mark Sarda. Terve, mun nimi on Emma Sarda ja me ollaan täällä Helsingin Alamalmilla Easyn kohteessa Liitäjässä. Tää on viisihenkinen perhe, asutaan Pihlajamäessä ja kaivattiin tilaa, mutta ei mitenkään semmoisella radikaalilla aikataululla, että nyt on pakko lähteä ostamaan uusi asunto, vaan mietittiin, että pitkän aikavälin semmoinen etsintäprojekti. Päädyttiin Easyin niin sattumalta, eli nähtiin tää puolihitas arvonta. Ja sitten päätettiin, että no hei, osallistutaan, että nähtiin, että se pohja on tosi hyvä, se on ihan tässä lähellä ja se olisi vielä uusi, että olisipa hienoa. Ja sitten osallistuttiin arvontaan ja voitettiin se ja saatiin mahdollisuus sitten ostaa asunto ja sitten lähdettiin oikeasti vasta miettimään, että no hei, että olisiko tämä se. Oli tosi hyvä pohja ja sitten me tykkätin siitä, että on mahdollista valita tietyt pintamateriaalit ja tehdä vähän sen niin kuin omanäköiseksi. Kaikki on sujunut hyvin. Että niin. Kun kuuntelet kaverit, joka on rakennuttanut omia kotia ja kaikki noita kauhutarinoita. Ekatonttien kanssa ja sen jälkeen urakoitsijoiden kanssa. Ja sitten yksi menee konkurssiin rakentamisen aikana ja toinen ei toimita jotain. Ja kyllä niin kun se oli se, ehkä meidän se kynnys se suurin, se, että uskaltaako lähteä, että mitäs jos tapahtuukin jotain. Mutta tässä se on ylittänyt odotukset, että vaikka tuli tämä korona ja kaikki, niin ihan mahtavaa. Me saatiin innostuttua mukaan siis meidän entiset naapurit ostamaan tästä asunto myös. He kuulivat, että me lähdetään tähän prosessiin mukaan ja sitten oli vapautunut yksi asunto, niin sitten he muuttaa tuohon ihan viereen. Se on aika mahtavaa, että kyllä niin kuin oikeasti on semmoinen konsepti, että voin suositella myös tuttaville.